Hei kaikille, hauska olla täällä tänään. Mä tosiaan lyhyesti vähän niin kuin tietoiskunomaisesti käyn tätä hallituksen lausunnolla olevaa esitystä nyt läpi valinnanvapauden näkökulmasta, ehkä sitä palvelun järjestäjän ja palvelujärjestelmän näkökulmasta ja jonkin verran myös asiakkaan valinnanvapauden vaihtoehdosta. Tässä lakin kokonaisuutena sisältyy paljon muitakin asioita, että mä käsittelen hyvin pientä asiaa siinä. Mutta ajatuksena, että tämä herättäisi teillä keskustelua ja herättäisi teitä nyt aktiiviseksi kommentoimaan, eli juuri ne teidän kentän näkemykset, kokemukset, miten tämmöinen malli voisi tulevaisuudessa palvella, vastata Lapin asiakkaiden tarpeisiin. Niin se olisi äärimmäisen tärkeää, ja koska lausuntokierroksen jälkeen tätä vielä tullaan jonkin verran korjaamaan ja säätämään, niin ne huomiot ihan sieltä käytännön arjesta, missä tämä toimii, missä tämä ei toimi, ja miten tätä voisi parantaa, niin ne on todella tärkeitä, että kannustan teitä jättämään palautetta. Ja senhän voi tehdä kuka tahansa, että tuon esityksen lopussa löytyy alueuudistussivulta se polku, mistä nämä lausuntopyynnöt ja materiaalit löytyy. Siellä on alueuudistus.fi-sivulla on hirvittävästi tavaraa, sieltä ei välttämättä sitä löydä, jos ei ole perehtynyt siihen, mitä kaikkea sieltä löytyy. Mutta katsokaa se linkki, ja siellä on tosiaan sähköinen Webropol-kysely, ja ihan vaikka porukalla mietittiin asioita, ja laittakaa palautetta, niin todella olisi nyt vaikuttamisen paikka, ja otetaan hyödyksi kaikki. Mä aloitan ihan tästä kokonaiskuvasta. Tämä on musta yksi näistä ehkä parhaimpia, mistä itse niin kuin jäsennän tätä valinnanvapausmallia, mistä tässä on kysymys. Tässä kuvassa näkyy nyt täällä oikeassa reunassa vielä kokonaan yksityiset sote-tuottajat ja työterveyshuollon tuottajat. Eli tässä on kaikki sosiaali- ja terveydenhuollon toimijat. Et sinällään se julkinen raha, mitä sosiaali- ja terveydenhuollossa pyörii, niin se jättää noi viimeiset tuolta nyt pois. Eli puhutaan nyt tästä vasemmanpuolisesta kokonaisuudesta. Ja siinä nämä keskeiset toimijat on maakunnan liikelaitos, sote-keskukset ja sitten nämä asiakassetelit ja henkilökohtainen budjetin palvelun tuottajat ja asiakas siellä keskiössä tekemässä niitä valintoja. Ja tosiaan maakunta on se, jolla on tämä järjestämisvastuu kaikista sosiaali- ja terveydenhuollon palveluista. Maakunnassa vielä itsessään jakautuu tähän, toi sininen osa viittaa sen konserniin, eli siihen, joka maakunnassa sitä järjestäjän roolia tehtävää käyttää. Ja sitten on liikelaitos, joka tuottaa niitä palveluita. Eli tämä palveluiden jakaminen järjestäjän ja tuottamiseen on nyt sellainen uusi asia monessakin paikassa, mitä täytyy vielä hahmottaa. Eli maakunta järjestäjänä päättää siitä palvelustrategiasta, miten palvelut organisoidaan, mitä ostetaan, mitä tuotetaan omana, mihin panostetaan, niistä tärkeistä asioista. Ja maakunnan liikelaitos on sitten se yksikkö, se toimija, joka ne palvelut sitten käytännössä maakunnan päätösten mukaan lähtee tuottamaan, joko omanaan tai ostopalveluun tai muuten. Eli nämä on hyvä hahmottaa, että tässä on myös sellaisia käsitteitä tämän järjestäjän osalta. Ja tämä muuttaa tätä nykyistä systeemiä jo aika paljon, tämä järjestämisen erottaminen tästä palvelutuotannosta. No noin pienet talot tuolla ylhäällä on sinisiä ja harmaita taloja. Ne kuvaa niitä sote-keskuksia. Niitä voi siis olla yhdistyksen ylläpitämänä, osuuskunnan ylläpitämänä, yritysten ylläpitämänä ja maakunnan omana yhtiönä. Ja sitten lisäksi vielä maakunnan oma sote-keskus, joka on siis maakunnan omaa toimintaa. Eli maakunnan ei tarvitse yhtiöittää niitä sote-keskuspalveluita, mutta se voi sen tehdä. Eli sillä voi olla näitä sote-keskuksia nyt sitten tosiaan omana ja yhtiöitettävänä. Eli tämä on asia, joka muuttui tässä uudemmassa hallituksen esityksessä. Aikaisemminhan edellytettiin, että maakunta yhtiöittää kaikki palvelut, ja nyt se yhtiöittämispakko on tästä poistunut. Eli maakunnan liikelaitoksella tulee olla oma sote-keskus. Mutta sen palvelut pitää olla samanlaiset, yhdenvertaiset näiden muiden toimijoiden kanssa. No, maakunta sitten tosiaan itse vastaa siitä viranomaispäätöksistä ja ylipäätään kaikista. Kaikki sosiaalihuollon palvelut kuuluu tänne maakunnan liikelaitokseen. Erikoissairaanhoidon palvelut pääsääntöisesti kuuluu tänne maakunnan liikelaitoksen palveluvalikoimaan. Lukuun ottamatta sitten niitä, joita lailla erityisesti määritellään, että niitä pitää olla sote-keskuksissa tai niitä pitää tuottaa asiakassetelissä tai henkilökohtaisen budjetin kautta. Ja nämä asiakassetelipalvelut ja henkilökohtaisen budjetin palveluntuottajat, ne on aina yksityisiä toimijoita. Eli maakunta itse ei tuota henkilökohtaisen budjetin palveluita, vaan ne on aina, jos asiakas käyttää henkilökohtaisen budjettia, niin silloin se on yksityinen palveluntuottaja hänen palvelunsa. No, mennään tästä eteenpäin.
Ja tässä vielä tavallaan nyt sama asia taas nämä kulmakivet, eli mitkä tässä ydinasioita valinnanvapaudessa on. On tämä sote-keskus ja hammashoitola käsitteenä, maakunnan liikelaitos, asiakassetelit ja henkilökohtainen budjetti, palvelutarpeen arviointi ja asiakassuunnitelmat. Nämä on nyt tavallaan ne keskeiset elementit, mistä tämä kokonaisuus muodostuu ja rakentuu. Ja asiakkaalla on sitten erilaisia valinnanvaihtoehtoja näihin kaikkiin liittyen. Sote-keskus vastaa palvelutarpeen arvioinnista niiden palveluiden osalta, joita se itse tuottaa. Ja siellä on pääsääntöisesti näitä terveydenhuoltoon liittyviä palveluita. Nykyiset terveyskeskuspalvelut pääosin kuuluu tuonne sote-keskukseen. Ja niiden osilta se palvelutarpeen arviointi, joka sitten käytännössä tarkoittaa hoidon tarpeen arviointia, niin se tehdään siellä sote-keskuksessa. Sote-keskus voi käyttää alihankkijoita siellä. Siellä voi olla esimerkiksi fysioterapiaa tai muuta alihankintana. Mutta se vastaa siitä kokonaisuudesta itse. Ja enää se voi antaa asiakasseteleitä. Jos puhutaan asiakasseteleistä, niin se on aina liikelaitoksen antama se seteli. Ja toi asiakasseteli ylipäätään, niin se on uusi termi. Se korvaa tämän aikaisemman palvelusetelilain. Eli se palvelusetelilaki tulee kumoutumaan ja käytetään tätä asiakasseteli-nimitystä jatkossa. Ja se on nyt tässä laissa tarkemmin säädelty kuin palvelusetelit aikoinaan, eli maakunta. Ja liikelaitos on velvoitettu tiettyihin palveluihin antamaan sen asiakassetelin, että se on tarjottava, se on vaihtoehto sille asiakkaalle. Käyttää maakunnan liikelaitoksen omia palveluita tai sitten halutessaan valita, niin valita sitten sen tuottajan tämän asiakassetelipalvelun kautta. Ja maakunnan liikelaitos tekee palvelutarpeen arviointi niiden omien palveluittensa osalta. Esimerkiksi kaikki sosiaalihuollon palvelut, niiden palvelutarpeen arviointi ja asiakassuunnitelma tehdään siellä maakunnan liikelaitoksen toimesta. Jos asiakas saa sekä sote-keskuksen että liikelaitoksen palveluita, niin sen kokoavan kokonaisuuden siitä vastaa aina maakunnan liikelaitos. Eli sillä on viimesijainen vastuu asiakkaan palveluiden kokonaisuudesta ja siitä, että ne muodostaa toiminnallisen kokonaisuuden. Eli maakunnan liikelaitos aina sen tavallaan viimeisen vastuun tästä asiakkaan tilanteesta sitten kantaa. No, sote-keskukseen kuuluu nämä terveysneuvonnan palvelut, hoitajien ja lääkärin vastaanottopalvelut ja sosiaalihuollon ammattihenkilön ohjaus ja neuvonta. Ja se on, jotenkin mä oon kuullut yleisessä keskustelussa, että sitä ei ole pidettykään tärkeänä asiana, että sitä sosiaaliohjausta neuvontaa, mutta kun mietitään nykyisiä terveyskeskuksia, niin hyvin harvassa siellä on sosiaalihuollon ihmisiä. Ja tämä tekisi siitä niin kuin ihan säännön, että siellä on oltava. Ja myös tarkennettu sitä, että se pitää olla sosiaalinen ammattihenkilö, joka sitä ohjausta ja neuvontaa antaa. Tällä hetkellä ohjauksia ja neuvontaa, mitä sosiaalihuoltolain mukaan pitää kunnissa antaa, niin ei ole velvoitetta sitä ammattihenkilöstä, että se pitää olla, vaan se voi lainsäädännön mukaan olla kuka tahansa, kuka sen tilanteen tuntee. Eli tämä tiukentaa sekä sitä kelpoisuutta ja myös sitä, että siellä jokaisessa sote-keskuksessa, oli se yksityisen tai kunnan oma, niin siellä tulee se sosiaalihuollon ammattihenkilö olemaan. Ja musta on hirveän tärkeä asia. Ensinnäkin kaikki ne sote-keskuksessa asioivat asiakkaat, jotka niitä terveyspalveluita sieltä tulevat hakemaan, niin tämä ohjauksien ja neuvonnan kautta pystytään tunnistamaan niitä asiakkaita, jotka on avun tarpeessa ohjaamaan heidät liikelaitoksen sosiaalihuollon palveluihin tai muihin tarkoituksenmukaisiin palveluihin. Mutta lisäksi, kun mietitään, että siellä on paljon terveydenhuollon ammattihenkilöitä ja ihmisiä töissä, niin tämä ohjauksen ja neuvonnan tai ammattihenkilö, sosiaalihuollon ihminen, pystyy viemään heidän joukkoon sitä sosiaalihuollon tietoa, miten sosiaalihuolto toimii, mitkä on sosiaalihuollon palveluita, ja sitä kautta vaikuttamaan mun mielestä aika merkittävästikin, saada lääkärit ja hoitohenkilökunta tunnistamaan myös niitä asiakkaiden tuen tarpeessa olevia, koska ei nämä ohjauksen ihmiset kaikkea pysty tietenkään siellä tapaamaan tai kohtaamaan. Eli kyllä tässä on myös tämmöinen vaikuttavuusnäkökulma, että sinne saadaan oikeasti oikeat ihmiset tekemään sitä muutostyötä, että nämä asiakkaat on meille yhteisiä ja meidän pitää kaikkien hallinnon alasta ja toimialasta riippumatta niin oppia tunnistamaan, että kuka ihminen apua tarvitsemaan, niin ohjata se oikeaan osoitteeseen. No, näiden peruspalveluiden lisäksi sinne sote-keskukseen pitäisi sitten myöhäisemmässä vaiheessa tähän maakunnalle, että jos vähän siirtymäaikaa, niin siirtää ainakin sisätautien, lastentautien, geriatrian ja silmätautien erikoislääkärin palveluita. Muitakin voi siirtää jossain määrin, maakunta pystyy siinä määrittelemään itse, että minkä verran
on tarkoituksenmukaista siirtää, että maakunta pystyy sen kokonaisuuden miettimään ja harkitsemaan, että mitä palveluita siellä sote-keskuksessa tulisi olla, että asiakkaat saisivat sen palvelukokonaisuuden mahdollisimman hyvin ja saumattomasti. Ja no, se on varmaan tässä seuraavassa sitten vielä. Eli sitten tämä on tärkeä puoli kanssa, että liikelaitos tuottaa sinne sote-keskukseen niitä omia palveluitaan. Eli tähän lakiin on kirjoitettu tällaisia elementtejä tähän integraation, eli liikelaitoksen, sillä pitää olla tämmöinen sosiaalihuollon ammattihenkilöiden ryhmä. Siinä voi olla toki muitakin terveydenhuollon henkilöitä, jotka työskentelee siellä sote-keskuksissa. Ajatuksena, että siellä on se tietty tiimi tai ryhmä, joka voi sitten niin suoraan vastata siihen sote-keskuksen asiakkaiden palvelutarpeisiin, jotka liittyy sosiaalihuoltoon, ettei tarvitse luukutella asiakkaita. Eli tämä velvollisuus liikelaitoksen ja sote-keskuksen välisen yhteistyöhön on vahva, että sitä yhteistyötä pitää tehdä ja maakunnan täytyy yrittää pyrkiä siihen, että ne palvelut olisivat mahdollisimman saumattomat. Ja tämä liikkuva ryhmä tai sote-keskuksiin siirtyvä sosiaalihuoltoryhmä, niin tämä on yksi sellainen asia, johon meidän täytyy miettiä uudenlaisia, tai se mahdollistaa meille sen, että voidaan oikeasti miettiä uudenlaisia toimintamalleja. Ja esimerkiksi vaikka lapsiperheisiin keskittyviä sote-palveluja, mihin menee sitten sellainen tietty tiimi tekemään sitä. Minusta tämä avaa niin kuin monenlaisia mahdollisuuksia. Tätä täytyisi alkaa porukalla työstämään ja miettimään, että mitä kaikkea tämän uuden työvälineen, joka lakiin nyt ollaan kirjoittamassa, niin mitä se mahdollistaa. Ja tosiaan tämä yhteistyön tekeminen asiakkaan palvelutarpeen arvioimiseksi ja asiakassuunnitelman tekemiseksi, niin siihen jo nykyinenkin sosiaalihuoltolaki edellyttää, että pitää tarpeen mukaan tehdä sitä yhteistyötä, mutta se on tässä ihan kanssa myös tänne lakiin vietyjä elementtejä. Ja tarkoitus on myös, että näitä digitaalisia palveluita hyödynnettäisiin mahdollisimman paljon, eli ettei aina asiakkaan tarvitsisi välttämättä tulla paikan päälle, vaan että pystyttäisiin mahdollisimman hyvin käyttämään sovelluksia ja tuottamaan asiakkaat itsekin sitä tietoa ja saamaan apua myös sähköisesti. No, maakunnan liitelaitoksessa tosiaan on ne palvelut, joita ei ole siellä sote-keskuksessa. Eli kaikki sosiaalihuollon palvelut, erikoissairaanhoidon palvelut, neuvolat, koulu- ja opiskelu, terveydenhuolto kuuluu tänne liikelaitoksen palvelupakettiin. Asiakas voi valita sen liikelaitoksen koko maasta, minkä haluaa, ja myös sen palveluyksikön. Eli sen ei välttämättä tarvitse olla sen oman asuinalueen liikelaitos. Ja mikä tämä palveluyksikkö on, niin ne voi olla näitä normaaleita sairaaloita tai sosiaaliasemia tai hyvinvointikeskuksia, millä nimellä nyt sitten siellä maakunnassa kulkevatkin. Ja tämä liikelaitos on myös hyvä elementti rakentaa sitä uudenlaista palveluintegraatiota sosiaali- ja terveydenhuollon välille. Liikelaitoksessa on esimerkiksi erikoissairaanhoidosta nämä kaikki päihde- ja mielenterveyspalvelut, mitä ei siellä sote-keskuksessa. Siellä toki on niin kuin yleisellä puolella pystytään moniin ongelmiin puuttumaan, mutta sitten kun tarvitaan erikoistuneempaa apua, niin ne kuuluu tänne liikelaitokseen. Eli kyllä tämä myös tässä liikelaitoksen puolella sitä sosiaali- ja terveydenhuollon palveluiden yhteensovittamista pystytään hyvin monella tavalla tekemään. Ja tosiaan nämä asiakasseteli ja henkilökohtainen budjetti, niin ne on niitä liikelaitoksen elementtejä, niitä keinoja lisätä sitä asiakkaan valinnan mahdollisuuksia tässä järjestelmässä. No, se asiakasseteli tosiaan, siitä jonkin verran jo puhuttiin, että mikä se sitten oikein on. Niin sitä on tarkennettu tässä valmistelussa nyt tämän perustuslakivaliokunnan lausunnon mukaan, eli se pitäisi tarkemmin täsmentää, mihin sitä asiakasseteliä saa antaa, ja niinpä se on nyt laissa ihan määritelty, että mihin sitä tulee sitten, missä palveluissa sitä pitää käyttää. Sen idea on kuitenkin se, että kun asiakkaalle tehdään palvelutarpeen arvioiminen ja todetaan, että hän on näiden palveluiden tarpeessa, niin hänelle tarjotaan tätä asiakasseteliä. Hänen ei ole sitä pakko ottaa vastaan, mutta hän voi ottaa sen. Ja jos hän ottaa sen, niin hän voi valita sen palvelun tuottajan sitten ihan mistä tahansa koko maakunnan tai muun maakunnan alueelta. Niiden palveluntuottajien joukosta, jotka sinne rekisteriin ovat ilmoittautuneet. Ja asiakasmaksun olisi aina näissä asiakasseteleissä sama. Ja maakunta sen sitten perii, eli koskaan ei palveluntuottaja laskuta asiakasta. Ja maakunnalla aina olisi se vastuu näiden palveluiden kokonaisuudesta. Tässä seuraavassa diassa on vielä sit avattu vähän, että missä palveluissa asiakasseteli pitäisi tämän lakiehdotuksen mukaan ottaa käyttöön. Ja se on nyt tässä versiossa
laitettu näin, että sosiaalisessa kuntoutuksessa, ei koko sosiaalisen kuntoutuksen palvelussa, vaan siihen liittyvässä tämmöisessä ryhmätyötoiminnassa tai vuorovaikutuksen tuessa, eli siinä palasessa, mikä on tämmöistä toiminnallista kokonaisuutta, niin siihen voitaisiin käyttää tätä asiakasseteliä, joka siis tarjoaisi käytännössä paljon lisää vaihtoehtoja siihen asiakkaan palvelun muodostumiseen, että koska yksityisiä palveluntuottajia on ja niitä syntyy siihen tarpeeseen, niin varmasti sitä palvelua voitaisiin rakentaa paljon asiakaslähtöisemmin, asiakkaan näköiseksi, jos sitä vaihtoehtoa näistä palvelun tuotannoista olisi enemmän. Samoin kotipalvelu on sellainen, johon sitä tulisi tarjota. Kotihoito, sitten on yleisesti asumispalvelut. Se on laaja käsite, että tämä kattaa lähtökohtaisesti erilaisten asiakasryhmien asumispalveluita. Maakunta voisi jossain määrin tarkentaa, että mihin tämän palvelun sisällä sitä asiakasseteliä kohdennettaisiin. Että sillä on keinoja, että jos näyttää, että on hyvin kustannustehokasta tuottaa se itse, niin se voisi rajata tietyn osuuden pois asiakassetelin piiristä. Tai jos siihen liittyy julkista valtaa, silloin siihen ei saa antaa asiakasseteliä. Tai jos se on muutenkin potilasturvallista tai vaarantaa potilasta asiakasturvallisuuden, niin silloin se ei myöskään käy asiakassetelipalvelukset. Jonkin verran maakunnalla on tässä liikkumisvaraa, mutta nämä laissa mainitut palvelut on sellaisia lähtökohtaisesti, mihin asiakassetelinsä tuli sitten halutessaan saamaan. Lisäksi täällä on vammaisten henkilöiden työtoiminta, kotisairaanhoito, lääkinnälliseen kuntoutukseen liittyvät näitä tämmöisiä yksittäisiä vastaanottokäyntejä. Sitten on näitä polikliinisia kirurgisia toimenpiteitä, suunhoidon hammasproteettisia hoitoja, kiireetöntä leikkaustoimintaa, jota ei ole keskitetty. Ja sitten on jotakin näitä vastaanottokäyntejä vielä. Ja tietysti nyt nämä terveydenhuollon puolen, mitä tähän on laitettu, tänä erikoissairaanhoidon asiakassetelit, nämä on juuri nyt se kohta, mistä julkisuudessa käydään aika tiukkaakin keskustelua ja aika vahvoja mielipiteitä suuntaan ja toiseen on ollut. Nämä sosiaalihuollon palvelut ei ole toistaiseksi vielä kauheasti herättänyt keskustelua ja toivon, että omalta osaltanne mietitte myös teidän asiakaskokemusten ja tilanteiden kautta, että mitä nämä voisi tuottaa. Mä itse ajattelen, että esimerkiksi toi kotipalvelun saaminen lapsiperheiden näkökulmasta niin auttaa paljonkin niitä asiakkaita ja siihen, että saadaan palvelurakennetta sinne varhaisen tuen suuntaan, koska aika monessa kunnassa valitettavasti tuntuu, että sitä palvelua ei ole vielä tarjolla, tai sitten, että se on palvelu on rajattu esimerkiksi 2 tuntia viikossa tai johonkin semmoiseen määrämittaiseen tarpeeseen, joka ei sitten kuitenkaan välttämättä ole ihan suoraan se, mitä se asiakas oikeasti tarvitsisi. Ja nyt kun se olisi asiakassetelipalvelun piirissä, niin asiakas voisi sitten sen setelin kautta valita niistä tuotteista, ja kyllähän niitä markkinoille tulee, jos kysyntää on. Eli tämä tavallaan ohjaa sitä palvelurakennetta kyllä siihen suuntaan, että näitä varhaisen tuen palveluita olisi tarjolla. Ja itse näen, että tässä on kyllä semmoinen hyvin asiakaslähtöinen näkökulma tähän. Toki se varmasti alkuvaiheessa lisäisi jonkin verran kustannuksia, mutta että itse ajattelen, että kun sitä tukea ja palveluita pystytään siihen alkuvaiheessa antamaan, niin näkyy sitten siellä myöhemmin säästöinä sitten sen myöhemmässä palvelutarpeessa. Eli tämä ohjaa kyllä sitä palvelurakennetta siihen suuntaan, että tukea palveluita annettaisiin silloin, kun se tarve tulee esille. Eli sen tarpeen aina arvioi maakunnan liikelaitoksen viranhaltijat siinä omassa tehtävässään, ihan niin kuin nykyisinkin, kun tehdään palvelutarpeen arviointeja. Jos se tarve on, niin silloin tämä olisi vaihtoehto saada tämä asiakasseteli. No, henkilökohtainen budjetti on toinen uusi asia. Se on palveluiden tuottamisen tapa, joka nyt tulisi lainsäädännön kautta velvoittavaksi maakunnille. Ja tämä on sellainen asia, joka pitäisi olla käynnissä sit heti, kun maakunnat lähtee toimimaan. Niin nämä ovat ensimmäisiä asioita valinnanvapaudesta, joita maakunnan on sitten järjestävä, on tämä henkilökohtaisen budjetin palvelut. Tämä on lainsäädännössä määritelty, että tämä olisi tarjolla ikääntyneille ja vammaisille, kehitysvammaisille asiakkaille, joilla on paljon palveluiden tarvetta ja paljon tuen tarvetta ja pitkäaikaista palveluiden tarvetta. Ja silloin teidän LAPEn osalta tämä tulisi varmasti näitä kehitysvammaisia ja vammaisia lapsien kohdalla tämä niin kuin sovellettavaksi tämä henkilökohtaisen budjetin käytäntö. Ja toki maakunta voi laajentaa sitä asiakasryhmää, mille haluaa näitä henkilökohtaisia budjettia antaa. Mutta toki se on sitten, maakunta tekee sitä päätöksen, jos sitä laajennetaan vaikka joihinkin muihin asiakasryhmiin, ja silloin sitä on kaikissa tilanteissa annettava. Että ehkä siinä näin niin kuin
itse kun tämä on uusi malli, niin tuntuu, että on varmaan siinä palveluprosessissa monta asiaa mietittävänä, muun muassa kustannuslaskenta, mikä täytyy tietää, että minkä hintaisia ne palvelut on. Et kannattaa varmasti maakunnissa harkiten miettiä, että lähdetäänkö sitä heti alkuun laajentamaan vai haetaanko kokemukset, osataanko toimia tämän lain edellyttämällä tavalla, että onko ne valmiudet siihen, että ennen kuin laajennetaan sitä vielä uusille asiakasryhmille. Mutta toki jokainen maakunta sit itse tämän ratkaisunsa tekee. Mutta tässä on hirveän hyviä käytäntöjä ja kokeiluja, kun tätä on kokeiltu jo nykyisen lainsäädännön nojalla. Tätä pystyy soveltaan jo tällä hetkellä. Tätä nykyiselläkin lainsäädäntöä, että annetaan asiakkaalle henkilökohtainen budjetti, niin hirveän hyviä kokemuksia siitä, että on pystytty rakentamaan sitä palvelukokonaisuudesta sen asiakkaan näköinen juuri hänen yksilöllisiin tarpeisiinsa vastaavat niin kuin palvelut, jolloin on oikeasti pystytty sitä vaikuttavuutta parantamaan. Että on sillä tavalla myös asiakkaan näkökulmasta aika hieno ja tärkeä asia, että saadaan tällaista eteenpäin. Toki niin kuin työntekijän näkökulmasta tämä luo varmasti alkuun sellaisia haasteita, että opitaan tämä systeemi ja osataan tehdä tämä oikein ja arvioida se palveluiden hinta ja miten kaikki nämä seurantajärjestelmät tähän rakennetaan. Mutta tätä työtä, nyt tätä valmistelevaa työtä täällä monissa maakunnissakin ja näiden palvelusetelikokeiluidenkin kautta nyt tällä hetkellä tehdään. No tässä vielä tästä palvelutarpeen arviosta silloin, kun puhutaan henkilökohtaisesta budjetista tai asiakassetelistä, niin tosiaan maakunta on se, joka sen palvelutarpeen arvioi ja tekee sen pohjalta sitten asiakassuunnitelman yhteistyössä asiakkaan ja muiden palvelutuotteen kanssa. Tämä palvelutarpeen arvioimisen ei sinänsä ole tullut mitään uusia säännöksiä tai ehdotuksia, eli tässä toimitaan ihan niin kuin tälläkin hetkellä sosiaalihuoltolaki ja terveydenhuoltolaki näitä asioita määrittelee. Ja samalla tavalla kuin nykyiselläkin lainsäädännöllä, niin tästä palveluiden antamisesta tehdään jatkossakin hallintopäätös. Ja aina jos ne edellytykset siihen, että tuen tarve on, niin silloin tosiaan tätä asiakasseteliä ja henkilökohtaisen budjettia olisi sille asiakkaalle tarjottava. Asiakkaan ei tarvitse tätä ottaa vastaan, kun on paljon ollut huolta niistä sellaisista paljon palveluita saavista, jotka koetaan, että eivät itse pysty hallitsemaan tai hakemaan niitä palveluita, niin tämä ei ole mikään pakko tätä vastaanottaa, vaan aina voidaan toimia niin kuin ennenkin. Jos asiakas haluaa, että hoitakaa, te järjestäkää ne palvelut ihan niin kuin ennenkin, että en halua enkä pysty mitään itse valitsemaan, ei tarvitse, että tämä ei ole millään tavalla pakollista. Pakollista on vain se, että maakunnan tulee tarjota tämä mahdollisuus asiakkaalle. Ja tietysti tämä, että jos asiakkaalla on mahdollista saada se sama palvelu sen asiakassetelin tai henkilökohtaisen budjentin kautta, että niitä pystyy soveltamaan kumpaakin, niin asiakas pystyy itse sitten valitsemaan, että miten haluaa näistä sitten toteuttaa. Asiakasseteli ehkä, näiden eroa on paljon kysytty, niin asiakasseteli ehkä kohdentuu nyt, se on yksittäiselle henkilölle yksittäisen tiettyyn palveluun annettu maksuseteli. Ja taas henkilökohtaisella budjetilla on niin kuin isompi summa, jolla maksetaan niitä useampia palveluita, sillä pystyy rakentamaan sen palvelukokonaisuudet. Ehkä tämä on se niiden ero, että asiakasseteli tulee yhteen tiettyyn palveluun. Ja henkilökohtaisessa budjetissa on pääsääntöisesti useita eri palveluita, joihin pyritään vastaamaan yksilöllisellä tavalla. No, tämä palveluiden integraatio on asia, josta on tosiaan paljon kannettu huolta ja puhuttu paljon ja miten tämä uusi malli sen mahdollistaa. Tähän on yritetty viedä niitä keinoja ja ratkaisuja tähän hyvin monelle tasolle mukaan. Ylipäätään se, että lähdetään sitä integraatiota miettimään sen asiakkaan tarpeesta käsin, että asiakas on se, jonka ympärille se palvelukokonaisuus rakennetaan, niin se on jotenkin se lähtökohta on siinä, että ei niinkään lähdetä sieltä tuottamisen näkökulmasta ja siellä kaikki palvelut saman tuottajan alla, vaan että kootaan se palvelukokonaisuus sen asiakkaan ympärille. Ja tärkeää tässä on tietysti nyt tämä yksi elementti, tässä on monia elementtejä, miten tätä integraatiota lähdetään tekemään, on tietysti tämä rahoitus. Kun kaikki palvelut rahoitetaan maakunnan kautta, niin maakunta itse pystyy koordinoimaan ja miettimään sitä kokonaisuutta, että miten nämä saadaan paremmin yhteensovitettua. Se on myös maakunnan edun näkökulmasta saada ne palveluketjut ja palvelut toisiaan tukeviksi, koska siinä tietenkin säästyy rahaa ja saadaan sujuvampia palveluita, kun ne nivotaan hyvin yhteen, että tehdään huolellista suunnittelua ja yhteistyötä eri tuottajien kanssa. Samoin nämä sote-keskuksiin jalkautuvat sosiaalihuollon ryhmät on yksi tämmöinen elementti, mikä on tähän järjestelmään tuotu, kun niitä sosiaalipalveluita varsinaisesti ei sinne sote-keskukseen pystytty laittamaan sen perustuslakivaliokunnan kriittisen lausunnon vuoksi, niin jätettiin sieltä sen vuoksi kokonaan pois. Tämä on sellainen tavallaan siihen tilalle tuotu väline, että olisi sitten niitä maakunnan liikelaitoksen palvelut, että ne vaan fyysisesti vietäisiin sinne sote-keskuksen yhteyteen.
Ja toki tämä asiakassuunnitelma, se, että tehdään yhteinen asiakassuunnitelma, tämä on uusi asia ja vaatii toki paljon myös meidän tietojärjestelmien kehittämistä, mutta sitähän nyt tehdään niin kiivaasti monella suunnalla. Mutta ajatus on siis, että tulevaisuudessa on se yksi asiakassuunnitelma, johon kootaan sitten kaikki asiakkaan palvelu- ja hoidon tarpeeseen liittyvät asiat sen samaan yhteiseen suunnitelmaan, ja se kulkee asiakkaan mukana. Aina sille, kuka niitä palveluita sitten kulloinkin tuottaa, niin hän saisi siitä asiakassuunnitelman kautta ne olennaiset tiedot sitten käyttöönsä. Tämä on iso asia ja tämä käytännössä tulee tarkoittamaan sitä, että meidän pitää perata kaikki sosiaalihuollon erityislainsäädännöt, missä on paljon erilaisia asiakas- ja palvelusuunnitelmiin liittyviä säädöksiä jokaisessa eri laissa, niin muuttaa siihen näitä kohtia, että saadaan myös lainsäädännöstä nämä kaikki niin kuin linjakkaasti. No tässä on vielä avattu näitä asiakkaan valintatilanteita. Näitä tosiaan tähän malliin on nyt rakennettu monella tavalla. Eli on tämä sote-keskuksen ja hammashoitolan valinta. Kummatkin valitaan erikseen ja puolen vuoden välein voi halutessaan vaihtaa sitä hoito- tai palvelupaikkaa, eli sitä sote-keskusta. Ja ajatus siinä on juuri se, että sitä kautta se palveluiden laatu paranee. Jos asiakas ei ole tyytyväinen siihen palvelunsa, niin hän voi sitten puolen vuoden käytön jälkeen vaihtaa toiseen, josta kokee, että saa paremmat palvelut. Eli että tämä mekanismi rakentaisi palveluntuottajan ja niin kuin semmoisen laadulla kilpailemisen, että se tässä on niin kuin ajatuksena. No asiakas voisi myös se liikelaitoksen valita samalla tavalla puolen vuoden ajaksi. En usko, että asiakkaat välttämättä näitä vaihtoja tekisivät puolen vuoden ajan, mutta se on se määrä, mikä tuohon lainsäädäntöön nyt on tehty, se, jos valintaan pitää sitoutua puolen vuoden ajaksi. Ja se maakunnan liikelaitos voi olla siellä omalla asunpaikakunnallaan, tai sitten se voi olla siellä, missä se kesäpaikka on, jos näin kokee. Toki se vaikuttaa myös jonkin verran siihen, että maakunnan liikelaitoksen ei tarvitse niitä kotiin vietäviä palveluita viedä sen oman maakunnan ulkopuolelle. Eli tietysti sit kaikkia palveluita ei välttämättä tätä kesäpaikkakunnalta saa, jos haluaa sitten siellä vaikka sosiaalihuollon palveluissa käydä siellä lomapaikkakunnan liikelaitoksessa ja sen toimipisteessä. Lisäksi on sitten nämä asiakassetelit ja henkilökohtaiset budjetit, joissa myös niitä palveluntuottajia pystyy valitsemaan. Tämä on yksi asia, mikä jää meille nähtäväksi, että kuinka paljon asiakkaat sit tosiasiassa tätä valinnanvapauttaan tulevat käyttämään. Tärkeä asia Lapen näkökulmasta on myös se, mitä tähän lakiehdotukseen nyt on tehty valinnanvapauden rajoituksista. Eli että aikaisemminkin lauseversiossa oli jo tämä, että terveydenhuoltolain mukaista kouluterveydenhuolto ja opiskelijaterveydenhuolto ei tämä valinnanvapaus koske, mutta nyt uutena on tullut tämä lastensuojelu, se tarkoittaa lapsi- ja perhekohtaista lastensuojelua. Eli lastensuojelun asiakkaat eivät saisi valita tätä liikelaitosta ja sen yksikköä. Mutta sen sijaan ammattihenkilön valintaan he voisivat niin kuin kaikki muutkin vaikuttaa, eli pystyttäisiin valitsemaan toiminnan mahdollisuuksien rajoissa sellainen palvelu tai työntekijä, jonka kanssa sitten jotenkin henkilökemiatkin menee, että tätä asennetta yritetään sinne viedä sitten eteenpäin. Sote-keskukset on tarkoitus aloittaa vuoden kuluttua maakuntien perustamisesta ja siitä, kun se järjestämisvastuu kunnilta siirtyy, eli 2021, ja tästä valinnasta jo jonkin verran olikaan. Asiakkaan ei ole pakko valita sitä sote-keskusta, vaan hän jäisi aluksi sinne asuinalueensa sote-keskukseen, sinne liikelaitoksen toimipisteeseen. Ja jos ei hän valinta oikeastaan käytä, niin sitten 2023 mennessä hänet sitten siirrettäisiin siihen sote-keskukseen, joka olisi hänelle parhaiten saavutettavissa. Hammashoitoloiden olisi tarkoitus aloittaa toimista 2022, ja niissä yhtä lailla asiakas sitten voisi tämän toimipisteen valita. Ja vielä tästä voimaantulosta, eli tosiaan tarkoitus, että tämä lainsäädäntö, koko sote-järjestämislaki ja valinnanvapauslaki tulisi voimaan 1.1.2020, ja siinä yhteydessä tosiaan maakunnilta loppuisi sosiaali- ja terveyspalveluiden järjestäminen ja tuottaminenkin. Ja henkilökohtaista budjettiin tulisi voimaan silloin heti, eli se pitäisi heti sitten olla tarjolla. Asiakassetelin käyttöön olisi noin puolen vuoden aika maakunnilla vielä sitten valmistautua ennen kuin se pitäisi ottaa käyntöön. Ja sote-keskukset tulisi sitten ensimmäisen vuoden jälkeen toimintaansa ja siitä vuoden päästä nämä suun hoidon yksiköt.
Tässä on vielä koottu niille, ketkä perehtyy siihen aikaisempaan lausuntoon, että mitä uudistuksia tai muutoksia siihen edelliseen lakiin nähden tässä on tehty. Ja ne vielä ehkä kertaan vuoksi, että isoin asia oli juuri tämä yhtiöittämisvelvoitteen poistaminen, mikä esimerkiksi Lapin organisoitumisen kannalta, kun miettii perhekeskuksia, niin olisi tehnyt aika hankalaksi monet palvelut, koska maakunnan olisi pitänyt kaikki ne yhtiöittää omiksi erillisiksi yhtiöikseen. Ja siinä oli aika monimutkainen rakennelma tulossa, että on itse kahden tyytyväinen nyt tähän uudempaan, että näen, että tämä tarjoaa Lapin organisoitumisen kannalta musta paljon enemmän vaihtoehtoja ja mahdollisuuksia, ja näitä on tärkeää, että lähdette nyt miettimään, että mitä tämä oikeasti mahdollistaa ja miten tätä voisi vielä korjata Lapin näkökulmasta. Ja samoin tosiaan nämä sosiaalipalvelut, kuten aikaisemmin sanoinkin, niin jouduttiin jättämään nyt sieltä sote-keskuksesta näillä näkymin nyt pois, koska siihen liittyy sitä julkisen vallankäyttöä ja päätöksentekoa, ja se ei oli sitten, sitä olisi pitänyt vielä tarkemmin sen tarkoituksenmukaisuutta perustella, että miksi se oltaisiin voitu se oikeus antaa yksityisille palveluntuottajille. Mutta ihan tällä tavalla lyhyesti toivon teille antoisia keskusteluja. Ja tuossa tosiaan näkyy se linkki, josta sieltä alueedustus.fi-sivulta löydätte sitten nämä kaikki materiaat. Siellä on erikseen pykälät, erikseen perustelut ja erikseen myös se kysely, joka on Webropol-pohjainen, johon on suht helppo vastata, että niitä asioita, joita teille tulee mieleen. Toivon, kannustan teitä, että yksityishenkilöidenkin saa vastata sinne, että ei tarvitse olla kunnan yhteinen lausunto. Toki kunnille se on lähtenyt se lausuntopyyntö ja maakunnilla monelle muullekin toimijoille, mutta ihan kuka tahansa sinne saa vastata ja tosi arvokasta olisi teidän palaute. Kiitoksia. Kiitoksia, Virva. Älä tule vielä pois. Nyt teillä on mun mielestä hirveän hyvä mahdollisuus olisi esittää kysymyksiä tai ajatuksia, kommentteja Virvalle. Meillä on ihan hyvin aikaa tässä nyt vielä siihen, että olkaa hyvä. Hei, olen Sari Laaksonen ensi- ja Turokotien liitosta. Ja, mä olisin itse asiassa paitsi kiittänyt selkeästä hyvästä esityksestä, niin pystytkö se ottaa sen palvelujen integraatiokuvan tuohon esille vielä? Siinä oli monessa diassa hyviä graafisia esityksiä, niin ne helpottaa ymmärtämistä. Joo, näitä materiaaleja on lisää siellä alueellisuus.fi-sivulla ja koko ajan tehdään lisää, koska tämä tiedon tarve on tietysti tämä on niin laaja paketti. Eli siinä oli, puhuit silloin tämä kuva just, niin puhuit tämän yhteydessä juuri siitä, kuinka tällä liikelaitoksella on sitten hyvä mahdollisuus koordinoida näitä palveluita ja katsoa sitä kokonaisuutta. Ja tuolla alhaalla vasemmalla on tuo kaikki rahoitus maakunnan kautta osuus. Ja mä olisin siihen liittyen oikeastaan kysynyt, että miten tähän integraatioon on ajateltu mukaan sitten järjestökenttää siinä mielessä, että esimerkiksi TEA rahoittaa valtavan määrän järjestötoimintaa, joka kuuluu tähän samaan osa-alueeseen, tukee näitä lapsia ja perheitä heidän tarpeissaan. Myös järjestöavustukset on tällä hetkellä semmoinen rahoituslähde, tai esimerkiksi turvakotien rahoitus tulee valtion kautta, niin miten tähän integraatiokuvaan mahtuu järjestöt mukaan? Järjestöthän on hirveän tärkeä toimijakenttä täällä palvelutuotannossa, varmasti niin kuin valinnanvapauden näkökulmasta he ovat yksi palvelun tuottaja silloin, kun tuottavat näitä markkinoilla olevia palveluita tai sitten niitä, mitä kunta tällä hetkellä ja tulevaisuudessa maakunta sitten oman toimintansa lisäksi ja tueksi ostaa ostopalveluita. Toki se rooli niin kuin tässä valinnanvapauden kautta on se vahvin. Mutta mun mielestä järjestöpuolen asia on enemmän varmaan tämän järjestämislain ja ylipäätään niin kuin näitä lakikokonaisuuksiahan tässä on niin valtavasti, että tässä on nyt vaan tämä valinnanvapauslaki. Mutta mun mielestä esimerkiksi järjestämislaissa jotenkin tämä järjestöjen rooli hyvinvoinnin ja terveyden edistämisessä ja sitä kautta rahoituksessa on ihan olennainen. Ja mun mielestä tämmöistä HYTE-kerrointahan on maakuntien rahoitukseen mietitty, että miten hyvin tämä hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen toimii. Ja siinä tämä järjestöjen rooli tällaisen kolmannen sektorin työn ja matalan kynnyksen palveluiden tuotteina jotenkin on kahden kesken. Että
Mun täytyisi varmaan siitä nyt taas terästää itsellekin mieleen, että mitä siihen liittyen on sovittu, että alueuudistus.fi-sivulta varmaan siihenkin löytyy lisätietoa, että sitä kannattaa penkot mun mielestä tästä HYTE-asiasta ja järjestöpuolesta siellä on niitä linjauksia. Ja nyt kun meillä on ollut maakuntakierros vielä tästä HYTE-asiasta, ministeri on kiertänyt näitä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen tiimoilta maakuntia, niin sieltä on kerätty semmoisia suosituksia ja hyviä kokemuksia, niin sellainenkin raportti on lähiaikoina tulos, että varmaan tämä on semmoinen tulevaisuuden teema, mitä lähdetään nyt vielä työstämään käytännönläheisemmäksi jatkossa. Joo. Tulen tuolta Pohjois-Savosta, meillä on yhdessä ohjelma siellä, ja paljon ehkä meidän tiimi keskustelee pitkälti näistä palveluista sen perhekeskustoimintamallin kautta. Ja minua täytyy myöntää, että minua edelleen hämmentää sote-keskus ja perhekeskus. Ja miten sitten selitän ihmisille tätä yhteistä, kun tulee kysymys, että no niin, teillä on tämä perhekeskustoimintamalli, sitten he kuulee tästä sote-keskuksesta, niin miten sinä näet tämän jaon yhteistyön, tai miten nämä sovitetaan yhteen? Joo. Otankin siihen tämän kuvan. Mä en ole nyt ollut mukana teidän viimeisimmässä keskustelussa. Mä en tiedä, miten te niin kuin LAPE-hankkeen sisällä itse hahmotatte sen perhekeskuksen, että kuka siitä kantaa sen kokonaisvastuun tai sen koordinaatio. Mä itse olen aina jotenkin mieltänyt, että koska siellä on pääosin sote, tai siellä on hirveän isossa roolissa sosiaali- ja terveydenpalvelut, toki siellä on kunnan palveluita jatkossakin, mutta jotenkin itse näen, että tämän asiakassuunnitelman ja palvelutarpeen arvioimisen kautta, jotka tulee olla lakisääteisiä sosiaali- ja terveydenhuollon tehtäviä, niin sen omistaja olisi ehkä luontevasti maakunnan liikelaitos. Ja se olisi yksi sen joko fyysinen toimintapiste tai verkostomainen toimintapa, miten sitten alueesti tai tässä hankkeessa sitten jotenkin jäsentyy, lähtee kehittymään. Mutta että mä näen, että se on maakunnan liikelaitoksen niin kuin hallinnoima toimintamalli, joka yhdistää sitten ne kuntien palvelut siihen ja sivistystoimen ja muut lapsiperheiden kokonaisuuden, että sitä kautta sen jotenkin se merkitys musta korostuu tässä mallissa ihan hurjasti, koska tässä puhutaan nyt vain näistä maakunnan omista sosiaali- ja terveydenhuollon palveluista, ja kun mietitään asiakkaita, niin siinähän on valtava kokonaisuus myös muita palveluita ja muita tukea ja tekijöitä. Eli LAPEn tai perhekeskus yhdistää ne, ja jotenkin sitä kautta jotenkin se näkyväksi tekeminen, niin on mustakaan tärkeä asia. Mieltä varmaan kaivattaisiin ja täytyy yrittää tämän LAPE-ihmisten kanssa saada sellainen kuva, jos saataisiin tähän sote-rakennelmaan se LAPEkin jotenkin näkymään, että osattaisinkin hahmottaa sitä samalla tavalla. Niin sellainen piirustus varmaan tarvittaisiin. Noin. Oliko vielä jotain? Haluaako joku käyttää vielä kommenttipuheenvuoron tai kysymyksen? Ei nyt näin, mutta kiitoksia Virva oikein kovin kiitoksia, paljon. Kiitoksia ja jatkakaa keskustelua, että sitä kautta kun te lähdette purkamaan, niin te löydätte sieltä asioita, jotka toimii tai jotka ei toimi. Ja ne on meille hirmu tärkeitä, eli keskustelkaa. Ja lausukaa, eikö se niin mennyt? Ja lausukaa, joo. Joo, kiitoksia.